Mä osasin tietysti odottaa, kun mä ryhdyin Salakaadut 6-kampanjan suojelutekopyhimykseksi tai julkimoksi, että tulee negatiivista palautetta. Että mua haukuttiin, että sekin urbaani rotta, eihän se ole koskaan sutta nähnytkään. Ja se on ihan totta. En ole koskaan villiä sutta nähnytkään. Mutta se aggressiivisuus, mä luulen, että siinä piilee myös se isompi sota, että Bönde-Suomi vastaan kaupunkisuomi. Ja ilmeisesti minä olen kaupunkisuomen ja urbaanisuomen symboli yksi. Ja se, mikä mua pelottaa tässä porukassa, joka uhkaa minua, niin ne on kaikki aseistettuja. Ne osaa kaikki ampua. Niillä on kaikilla kiväärit ja ne ampuu kaikki. Eli kyllä välillä mietin, että jos joku oikeasti tulisi tänne Helsinkiin, niin mähän olisin täysin voimaton. Ei sellaisesta voi suojautua. Jos tämä ylitsevuotava nettiuhkailu puolin ja toisin aiheuttaa sen, että meidän yhteiskunta lakkaa keskustelemasta tietyistä tärkeistä aiheista, niin sitten se kyllä rajoittaa sananvapauden, mutta alhaalta, ei ylhäältä. Eihän kukaan kiellä meitä keskustelemasta yhtään mistään. Mutta jos me itse annamme naapureiden tai tuntemattomien nettituttavuuksien tai tyyppien aiheuttaa sitä, niin se on itsesensuuri. Se ei ole sananvapauden rajoittamista, vaan se on itsesensuuri ja siitä alkaa olla kysymys kansalaisrohkeudesta.